Olet lämpimästi tervetullut seuraamaan ristinjuhlaa näin virtuaalisesti. Minä olen Henna Nieminen ja tässä on äitini Anni Simola, jos tätä videota on eksynyt katsomaan joku, joka meitä ei vielä tunne ja tiedä. Me ollaan täällä Kimonkylässä ja normaalisti ristinjuhlaa ollaan vietetty tuolla nuorisoseuran talolla, mutta nyt emme sinne pääse, niin ollaan täällä meidän kotona. Ristinjuhla on pitkä perinne. Pitkäperjantaisin vuosikymmenien ajan on kokoonnuttu muistamaan Jeesuksen ristin kuolemaa ja pääsiäisen sanomaa. Lähden mukaan, ota virsikirja käteen ja laula meidän kanssamme. Virsi 66. Jeesusta nyt Golgatalle, lähtekäämme seuraamaan, rientäkäämme ristin alle, vapahtaja kuulemaan, sielun parhaan ystävän, viime sana 7. Olkoot aina muistoissamme, ristin tiellä voimaan amme. Hiljennytään alkurukoukseen. Rakas taivaan isä, kiitos, että saamme muistaa ristin työtä ja tänään hiljentyä sinun ristin kuoleman sanoman äärelle. Kiitos rakkaudestasi meitä kohtaan ja pyydetään, isä, sinun siunausta Suomen ylle. Pyydetään siunausta Lapinjärvelle ja tänne Kimonkylään. Ole lähellä yksinäisiä, lohduta heitä. Ole lähellä kaikkia pelkääviä, anna heille rauha. Isä, halutaan luottaa sinun tahtoosi, joka Jeesuksenkin kohdalla oli vain ja ainoastaan hyvä. Hyvä meitä kohtaan. Pyydetään sinun siunausta ja rauhaa meidän jokaisen elämään. Aamen. Seuraavaksi virsi 77 ja siitä säkeistöt 1-3. Käy yrtti tarhasta polku, vie Golgatalle se, on hengen viitoittama sen joka askeleen. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on tuskien. Tien kaikkein raskaimman Jeesus on käynyt armossaan, kun meidän kurjain tähden hän kulki kuolemaan. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on näin suurta, kun meitä sääli hän. Maailman synnit kantaa tuo meille elämän. Se tie vie viimein taivaaseen, mutta tie se on tuskien. Jesajan kirjan 53. luku. Kuka uskoo meidän sanomamme
Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran edessä, kuin vähäinen verso, kuin vesa kuivasta maasta. Ei hänellä ollut vartta, ei kauneutta, jota olisimme ihaillen katselleet. Ei hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hyljeksitty hän oli, ihmisten torjuma, kipujen mies, sairauden tuttava, josta kaikki käänsivät katseensa pois. Halveksittu hän oli, me emme häntä minään pitäneet. Ja kuitenkin, hän kantoi meidän kipumme, otti taakakseen meidän sairautemme. Omista teoistaan me uskoimme hänen kärsivän rangaistusta. Luulimme Jumalan häntä niistä lyövän ja kurittavan. Vaikka meidän rikkomuksemme olivat hänet lävistäneet ja meidän pahat tekomme hänet ruhjoneet. Hän kärsi rangaistuksen, jotta meillä olisi rauha. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parantuneet. Me harhailimme eksyneinä kuin lampaat. Jokainen meistä kääntyi omalle tielleen, mutta Herra pani meidän kaikkien syntivelan hänen kannettavakseen. Häntä piinattiin, ja hän alistui siihen, ei hän suutansa avannut. Kuin karitsa, jota teuraaksi viedään, niin kuin lammas, joka on ääneti keritsijänsä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Seuraavaksi kantilloin teille päivän psalmista, joka on 22, jakeet 7-20. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Miksi hylkäsit minut? Mutta minä olen manmato, en enää ihminen. Olen kansani hylkäämä, ihmisten pilkkaa. Kaikki ilkkuvat, kun minut näkevät. Pudistavat päätään ja ivaavat minua. Hän on turvannut Herraan, auttakoon Herra häntä. Herra on häneen mielistynyt, pelastakoon siis hänet. Herra, sinä minut päästit äitini kohdusta ja annoit minulle turvan äitini rinnoilla. Syntymästäni saakka olen ollut sinun varassasi. Sinä olet ollut Jumalani ensi hetkestä alkaen. Älä ole kaukana nyt, kun hätä on lähellä, eikä kukaan minua auta. Sonnien laumat piirittävät minua. Villit Basanin härät minut saartavat, kuin raatelevat pedot ne uhkaavat minua, kuin karjuvat leijonat kita-ammollaan. Voimani valuu maahan kuin vesi, luun irtoavat toisistaan, sydämeni on kuin pehmeää vahaa. Se sulaa rinnassani. Kurkkuni on kuiva kuin ruukun siru. Kieleni on tarttunut kitalakeen. Maan tomuun sinä suistat minut kuolemaan. Koirien lauma saartaa minut. Minut ympäröi vihamiesten piiri. Käteni ja jalkani ovat runnellut. Ruumini luut näkyvät kaikki, jakavat vaatteeni keskenään ja heittävät puvustani arpaa. Herra, älä ole niin kaukana, anna minulle voimaa, riennä avuksi. Jumalani, Jumalani, miksi hylkäsit minut? Miksi hylkäsit minut? Lauletaan virrestä 63, jakeet 1-3. Oi rakkain Jeesukseni,
pinatoverinen, jo särky sydämeni, kun tuskas muistelen sua taivaan kunniaa. Ylhäällä palveltiin, nyt orjan tappuralla pääpyhä kruunattiin. Ah, kuinka Herra taivaan säikähty sieluni, kun kärsimäsi vaivan on syynä syntini, kuoleman synnin orja vain vihan ansaitsin. Ristisi tähden kurja sain armon kuitenkin. Vie minut paimen hyvä taas oman laumasi, sua armo lähde syvä kuin ennen lahjasi. Suloista taivaan manna soi henkes sanastas. Vieläkin voimaa anna, oi Herra laupias. Tämän pitkäperjantain evankeliumi on Johanneksen evankeliumista. Silloin Pilatus heidän vaatimuksestaan luovutti Jeesuksen ristiin naulittavaksi. Jeesusta lähdettiin viemään. Kantaen itse ristien, hän kulki kaupungin ulkopuolelle paikkaan, jota kutsutaan pääkallon paikaksi, heprean kielellä Golgata. Siellä sotilaat ristiinnaulitsivat Jeesuksen ja kaksi muuta hänen kanssaan, yhden kummallekin puolelle ja Jeesuksen heidän keskelleen. Pilatus oli kirjoittanut taulun, joka kiinnitettiin ristiin. Siinä oli sanat: Jeesus nasaretilainen, juutalaisten kuningas. Monet juutalaiset lukivat kirjoituksen, sillä paikka, missä Jeesus ristiinnaulittiin, oli lähellä kaupunkia. Teksti oli kirjoitettu hepreaksi, latinaksi ja kreikaksi. Juutalaisten ylipapit sanoivat Pilatukselle: älä kirjoita juutalaisten kuningas, kirjoita, että hän on sanonut, minä olen juutalaisten kuningas. Pilatus vastasi: minkä kirjoitin, sen kirjoitin. Ristiinnaulittuaan Jeesuksen sotilaat ottivat hänen vaatteensa ja jakoivat ne neljään osaan, kullekin sotilaalle osansa. He ottivat myös paidan, mutta kun se oli saumaton ylhäältä alas samaa kudosta, he sanoivat toisilleen: ei revitä sitä, heitetään arpaa, kuka sen saa. Näin kävi toteen tämä kirjoituksen sana: he jakavat keskenään vaatteeni ja heittävät puvustani arpaa. Juuri näin sotilaat tekivät. Jeesuksen ristin luona seisoivat hänen äitinsä ja tämän sisar sekä Maria, Kloopaksen vaimo ja Magdalan Maria. Kun Jeesus näki, että hänen äitinsä ja rakkain opetuslapsensa seisoivat siinä, hän sanoi äidilleen: nainen, tämä on poikasi. Sitten hän sanoi opetuslapselle: tämä on äitisi. Siitä hetkestä lähtien opetuslapsi piti huolta Jeesuksen äidistä. Jeesus tiesi, että kaikki oli nyt saatettu päätökseen. Jotta kirjoitus kävisi kaikessa toteen, hän sanoi: minun on jano. Siellä oli astia täynnä hapanviiniä. Sotilaat kastoivat siihen sienen ja nostivat sen iisoppiruoon päässä Jeesuksen huulille. Jeesus joi viinin ja sanoi: se on täytetty. Hän kallisti päänsä ja antoi henkensä. Virrestä 63, säkeistö 4. Nyt kiitos haavoistasi,
syntisten ystävä on ristin kuolemasi. Voit yhtyä kanssamme Isä meidän rukoukseen. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Amen. Jatketaan rukousta virren 63, säkeistön 6 sanoin. Suor ristin uhrin loista, lahtuna pelkoni, se ahdistuksen poista, tuo rauhan sieluni. Vain katson kasvojasi, jään Jeesus turvisi. Näin minun kuolemasi on minun voittoni. Ottakaa vastaan vielä Herran siunaus. Herra, siunatkoon teitä. Herra, varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille. Ja olkoon armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne. Ja antakoon teille rauhan. Nimen Isän ja Pojan. Nimen Pyhän Hengen. Aamen. Aamen. Lauletaan loppuun virsi 78. Halutaan toivottaa teille kaikille oikein siunattua pitkäperjantaita ja kannustaa hiljentymään pitkäperjantain sanoman äärelle ja pohtimaan, mitä se sinulle merkitsee. Vieraalla maalla kaukana on kumpukivinen, sen kolon kerran viskettiin puristin muotoinen. En rakas Jeesus ymmärtä voi kärsimystäsi, vaan luotan, että sovitit myös minun syntini. Sä kuolit, että pääsisin Jumalan lapseksi. Ja taivaan tiellä seuraisin sinua, Herrani. Taivaaseen portin aukaisit, kun voitit kuoleman, ja siksi aina sinua, oi Jeesus rakas.
vastaan. Ristinjuhlassa on tapana lopuksi juoda kahvit yhdessä. Nyt emme voi yhdessä juoda kahvia, juomme sitten kun taas saamme kokoontua, mutta voit keittää kirkkokahvit ihan itse oman perheesi kesken ja nauttia siitä yhteisesti ajatellen meitä muita. Oikein hyvää pääsiäisen aikaa kaikille!